Welcome to Sweden. Täällä ollaan harria pilkkimässä matalassa ja käytetään videokameraa, niin kiva nähdä miten liitsi ui. Tässä on tämmönen pikkuinen harri, joka sieltä nyt tuli jo äsken. Täytyy myöntää, että kyllä se Markus sen sai, mutta niin se Markus aina saa ne kalat. Ei sillä ole väliä. Opas on tyytyväinen kun joku saa. Nyt vaan odotellaan, että jos seuraavakin tulisi. Taidetaan syödä itse jotain muuta sitä ennen kuin. Myöntää, että on tää pilkkiteltta aika mukava keksintö, kun ulkona tuulee reilusti ja semmonen -12. Ei se nyt hirveän kylmä on, mutta täällä Tyynessä on lämmin ja täällä näkee sitä paitsi ihan eri tavalla sekä pohjaa että videokuvan, kun tuon vedenlaskamäärää käyttää. Mä oon nyt käyttänyt taas tätä kultainen hilepää, sinistä ja valkoista ja häkilläkin vielä krislieni. Tässä on nyt pari harria tullut heti vartin sisään suurin piirtein. Ehkä on enempää kalastellutkaan. Tosi välissä pistin teltan pystyyn. Hyvin ottaa harri täällä tuntemattomalla järvellä. Ja veden syvyys 0,6 metriä, aivan loistava. Semmoinen niemen kärki ja siitä kun lähtee syvenemään kivikosta hiekaksi, niin se on usein harille loistava paikka. Jos kartasta pystyy etsimään semmosia, niin telttahan kannattaa laittaa yleensä pystyy siinä vaiheessa, kun A näkee kalaa, tai saa kalan, tai B tietää oikeasti sillä paikalla on yleensä kalaa. Jos eka kertaa menee uudelle paikalle, teltta on ihan niin kuin sattumanvaraiset, mihin se sitten laittaa. Saattaa kannattaa kalastaa vähän aikaa ja sitten sen jälkeen laittaa teltta pystyyn. Mutta jos on opas mukana, joku joka tuntee vedet, niin teltta voi laittaa suoraan ekana pystyyn ja sitten keskittyä kalastukseen. Mä itse tykkään käyttää tämmöistä jarrullista kelaa ja vähän pitempi vapa. Tää vapa on itse asiassa, mä oon tehnyt tän vanhasta perhovavasta, joka meni poikki. Hardin vapa, niin siitä tuli nyt pilkkivapa. Ja tää on mukava kombo. Jos kala vähänkin telmua tuolla isompi kala, vaikka kiloharrika, niin ei aina tuu suoraan reikään suosiolla. Niin sen pystyy sitten vähän niin kuin väsyttelemään ja antaa jarru periksi ja vapaat taipuilee pikkusen. Mukavampi kalastaa. Lopulta se kuitenkin melkein se käsillä kantaa vetää ihan viimeiset vedot. Ja käsi avantoon ottamaan, se on iso kala, niin ei nosteta siimasta ylös vaan kädellä nostetaan sitten se loppumatka. Mutta varaa on iso ja myöskin välillä vapauttaa, että jos ottaa pienemmän ruokalan, niin mielellään kilon kalat voi laittaa takaisinkin ja keskittyä siihen keskikokoon valikoivaan kalastukseen. No niin, täällä on sitten lämpimässä muutenkin, lemmikinkin on mukavampi olla, kun ainakin Brucella näyttää nämä tasut jäätyvän täällä erämaassa. Niin vähän pääsee lemmittelemään ja porontalilla köllöttelemään. Niin. Jees, mutta mennään tonne ulos pilkkimään nyt seuraavaksi. Lähdetkö mukaan ulos? Lähet ulos. Tähän ihan semmoista reilua liikettä alkoon kun houkuttelee harjusta ja sitten jos se tulee vähän lähemmäs harri näkee sen, niin pienempi liike riittää sitten, mutta harrille ei lopeta liikettä kuitenkaan kokonaan yleensäkään. Siika tykkää sitten, jos on pientä väristystä, mutta harrille ihan kunnolla liikettä. Se houkuttelee kyllä kalaa. Sitten kun harri lähestyy, niin se monesti menee ekana kerran ohi ja
kääntyy ja ottaa. Kääntyy ja ottaa tai joskus se kääntyy 5 kertaa eri suuntiin ja lopulta ottaa. Että ei aina ole syönnillä. Ja tässä on se hyvä, että mulla on täällä tämä kameran kuva, koko ajan kuvaa toisesta reiästä. Miten pilkki menee ja jos näkyy kalaa, niin pystyy sitten reagoimaan uittoa siihen nähden, miten kala tulee. Ja vastaisukin on aina sopivaa aikaan, kun näkee milloin kala avaa suun, se ottaa pilkin tai vieheen tai jonkun perhon. Niin ihan kätevä kapistus sinänsä. Ja onhan se jännä katsella, mitä se pohja näyttää. Samalla näillä kameroilla on se etu, että pystyy katsomaan, miten se ui sun viehe. Esimerkiksi tää liitsillä on erilainen uinti kuitenkin kuin pystypilkillä tai tasapainolla. Ja pystyy tekemään semmoisia kuvioita siellä ja katsoa, että miten pyrstö ui. Ja jos liitsin pyrstö on jäässä, niin sen näkee kamerasta. Ja ei muuta kuin sulattamaan vaikka lämmintä ilmaa puhaltamalla. Nimittäin se marabuuhöyhen ei ui kovin hyvin, jos se on jäätynyt. Mut nyt näyttää ihan hyvältä, että kohta varmaan se kalakin ottaa. Ja pieni vinkki sitten, kun otetaan vaikka liitsi tuolta vedestä pois, niin puristetaan vedet sormella pois ja kannattaa jopa laittaa nämä höytyvät vähän haralleen täältä näin, jotta se ei kuivu semmoiseksi tai jäädy semmoiseksi glöntiksi, vaan sitten se sulaa nopeammin uudestaankin. Ihan se sieltä. Vähän on tiukka keli nyt kylmä, mutta tämmönen sieltä nyt. Tuli tämmönen harri. Eihän se oo mitään, se on 40, mutta ruokaa välillä pitää ottaa. Ja ottipelinähän oli se perinteinen valkoinen liitsi, jonka ohjekin on tulossa jonain päivänä. Mutta nyt perkaamaan. Saa kädet lämpimäksi.
Kilo 100 grammaa pyöreästi ihan. Puoli metriä menee jälleen Markus Rikki. Kyllä, kyllä. Ei oo ensimmäinen sulle näköjään näitä. Eikä viimeinen. No, nyt ollaan päästy tämän makuun tämän kiloharrin makuun. Mitä harrin pilkintä parhaimmillaan on. Kyllä. Kyllä. Hieno kala, onnittelut.